Jaguar X-Type, miinus 15 astetta pakkasta ja 2,5 kilometrin ajon jälkeen ilman, että kone on ehtinyt kunnolla edes lämmetä. Se pitää tällaista ääntä. Kuten arvata saattaa, miinus 15 asteen pakkasella ei moottori käynnissä, ei virtaa päällä. Miinus 15 asteen pakkasella akullehan tämä on oikein tämmönen mukava pieni iltajumppa. Ja tämä on nyt pauhannut tässä semmosen 5 minuuttia. Erittäin hyvä auto. Jaguar on laatumerkki. Ja siis tämähän on huollon sijaisauto. Oma autoni on ollut 3 kuukautta paskana odottamassa jatkuvasti huoltoonmenoa. Koska aina kun odotetaan lisää varaosia, niin jotain uutta autosta paukkuu ja auto on semmosessa mukavassa kierteessä. Nyt vaikuttaa siltä, että tämä X-Typekin tässä oman S-Typeni rinnalla saattaa hyytyä tähän pihaan. Ei mitään. Hinaillaan vaan. Se on ainakin tullut tutuksi se homma jo.